Maikkurka, tämä on Oriflamen kuvasto 17. Tämä alkaa 2.12. ja päättyy 22.12. Tämä on hieman lyhyempi kuin Avonilla. Ja täältä löytyy heti ensimmäisenä puuterihelmet tarjouksesta. Sitten on Kiorto Nicole lumivärihelmien siveli. Ja mielenkiintoisin juttu tässä kuvastossa on ehdottomasti nämä, juurikin nämä Kiorto Nicolen lumivärihelmet. Elikkä se on ihan oikeasti tuommoisessa helmimuodossa. Ja näitä on 3 sävyä. Warm Cashmere, Frosty Night ja Misty Forest. Eli tää on tommonen vihreä, sitten on sininen ja ehkä tommonen bacon tyylinen. Sitten löytyy My Destiny-sarjaa. Sisällysluettelu ja lahjakasseja. Tää oli hauska tää mittalusikkasetti. Sitten löytyy Bosses-tuoksut. Ja Oriflamella on myöskin paljon nyt joulun aikaan näitä settejä. Edellinen kuvasta melkein olikin pelkkää settiä settien perään. Pahoittelut, että jos ei kamera aina kerkiä tarkentamaan. Niin näkin vuotaa. Essence CO-sarjaan tulee Neroli ja Jasmini. Ja tästä tulee mieleen Yves Rocherin Kamomilla yö- ja päivävoide, mistä en tykännyt yhtään, joten ainakin itseltä jää ostamatta. Sitten lapsille löytyy Finding Dory-sarjasta suihkukeeli, äyrät hoidetta ja palasaippua. Ja sitten pojille suunnattu Star Wars. Ja siihen löytyy äyrät hoidetta, palasaippua sekä hius- ja vartalonpesuneste. Sitten täällä on huulituotteita ja sais vaan huultareiskynän hintaan 1,90€, kun ostaa jonkun huulipunakynän tai huulipunan näin täältä aukeamalta. Sitten on kynsienhoitojuttuja, värimiitä, Geodanicold. On näitä muita, mitkä ei ole saanut isoa palstatilaa, niin ne on sitten täällä. Sitten on Oriflamen Eco Beauty. Ja täällä on sitten näitä erilaisia tuotteita erilaisille ihoille. Optimalsin vartalojuttuja, Love Naturea, sitten päästiin hiusjuttuihin,
Täällä on jotain tuotteita nyt viimeistä kertaa esitteessä. Täällä on Nature Secretsia. En tiedä, onko tuo kokonaan vai ihan sitten tuo hiusnaamia vaan. Mutta sitten löytyy myös selli ja omena. Suihkehautoaine. Toivottavasti jäävät kumminkin sinne verkkosivulle, että vaan poistuvat esitteestä. Olen tykännyt tuosta mansikkasarjasta. Vaikka ei värjettyjä hiuksia minulla enää olekaan, mutta ihan vain sen tuoksun takia. Sitten wellnessit. Ja viimeisellä sivulla uusi Tendercare kaneli. Ja tämä on reitattu enää myynnissä. Oletan, että näin niin kuin joulun aikaan suunniteltukin. Ja sitten en muista näytinkö viimeksi. Mutta tässä on jakso esite. Tämä on ollut voimassa myös edellisen jakson, tai mikä nyt on menossa, eli 16. Ja on myös tähän 17 jakson. Voimassa ja täältä löytyy semmosia, mitkä on poistumassa. Tai osa on saattanut jo poistuakin, jos ne on myyty loppuun. Ja sitten löytyy vielä tämmönen. Mutta semmonen pikaselaus oli Oriflamen kuvastusta. Jos tuli jotain kysyttävää, niin kysykää ihmeessä. Ja tässä taustalla on ollut tää Oriflamen Opulence-huopa, joka on tosi lämmin. Mulla oli se pari yötä sitten peiton kanssa. Mutta tällä kertaa ei muuta. Moi moi!